Moi! Mä oon Marika Sarajärvi ja tämä on Erään yrittäjän tarina podcast. Suoraa puhetta siitä, kuinka junaa ajetaan seinään uudestaan ja uudestaan ja lopulta noustaan ylös voittajan. Kiertelemätöntä ja kaunistelematonta pohdintaa muun muassa yrittäjyydestä, konkurssista, loppuunpalaamisesta ja selviämisestä. Kiitos kun kuljet mukaan. Jakso 4. Touhon valinnan historia, synty ja toiminta. Tämä yritys siis perustettiin, konkurssiin ajautunut yritys perustettiin maaliskuussa 2015 pitkien pohdintojen seurauksena. Mä olin jäänyt just työttömäksi muistaakseni tai lomautetuksi ainakin ja pohdin, että mitä elämälläni haluaisin tehdä ja hainkin muutamia työpaikkojakin ja ne ei syystä tai toisesta iskeneet kohilleen ja sitten lopulta 20 vuoden koiraharrastustausta pisti miettimään tätä yrittäjyyttä hieman toisenlaiselta näkökantilta. Mä tuun siis yrittäjäperheestä itse, että voin sanoa, että olen syntynyt yrittäjän saappaat ja jalassa. Meillä on 30 vuotta toiminut ohjelmistoalan yritys perheessä, että sikäli yrittäjyys on tuttua ja niin hyvässä kuin pahassakin. Mutta tämä oli mun oma ensimmäinen yritys. No sitä me mietittiin sitä yrityksen nimeä totta kai ja muuta ja viralliseksi yhtiön nimeksi muodostui sitten lopulta minun lasten nimistä käännetty kirjan yhdistelmä, semmonen kuin Luvia Oy. Tulee nimistä Lukas ja Vilma. Tarkoituksena oli tehdä Luvian alla niin IT-puolen ja markkinointialan juttuja. Samoja asioita, mitä mä teen siis nykypäivänä. Ja sitten lähteä siinä rinnalla kehittämään eläintarvikeverkkokauppaa. Mulla oli siihen aikaan, mä en muista enää, että montako pumia oli just siihen aikaan, kun lopulta niitä oli 4. Mutta mä väittäisin, että meillä oli 15. Niin meillä oli Touho, joka oli vanhin pumi, Veikko ja Aaltonen. Olikohan Donskoi myöskin silloin jo. Olisi ollut koko troikka kasassa. Mutta anyway, Touho oli se minun oppi-isä. Sen kanssa oltiin temmelletty agility-kentillä, kilpailtiin niihinkin aikoihin. Ja se oli semmoinen pieni suuri koira myös niin kuin hyvässä ja pahassa. Siitä voisi oman kirjan ja tämmöisen podcastin melkein tehdä ja kirjoittaa erikseen, että en lähde siihen sen kummemmin mukaan. Kaikki minun koirakaverit, jotka Touhon tuntee, niin tietää, mistä minä puhun. Mutta nämä kuviot johti siis siihen, että tästä eläintarvikekaupan nimestä, tai eläintarvikekaupan nimeksi tuli Touhon valinta. Se brändättiin antaumuksella mainostoimiston toimesta ja rakennettiin verkkokauppa. Meillä oli lopussa sitten niin noin 10 000 tuotteen verkkokauppa. Ja Touhon valinnalla haettiin siis tämmöistä, ja sillä brändäyksellä, niin semmoista vanhan ajan asiantuntevaa palvelua ja muuta. Ja Touhon nimi tuli siitä koiran nimestä ja valinta-sana tuli Salattujen eläimien Ismon valintakaupasta.
Se lähti käyntiin sillä verkkokaupalla. Meillä oli verkkokaupan varasto omassa kotona. Ja siitä sitten aika pian alkoi seinät kaatun päälle niiden koiraruokaa säkkilavojen kanssa keskellä keittiön lattiaa. Ja sitten päädyin hankkimaan semmoisen verkkokaupan varastotilaan sitten Muhokselta semmoiselta teollisuusalueelta, johon muodostui sitten tämmöinen pienimuotoinen verkkokaupan varastomyymälä. Aluksi pitin sitä siis siinä kotona, siitäkin kävi jo asiakkaat ostamassa koiraruokaa ja muuta. Ja sitten kun muutettiin sinne tehtaan tielle, sinne teollisuusalueelle, niin sitten alkoi olla ihan vakipäivät. Että ei oltu mitään virka-aikaa auki, mutta siis se oli aina muutaman tunnin, en muista oliko joka päivä, mutta kuitenkin sillä suht säännöllisesti piettiin auki. Jossakin vaiheessa siihen tuotiin myös koirakoulu. Mulla on reilu vuoden verran eläinten kouluttajan opintoja takana. Nekin opinnot keskeytyi tämän surullisen kuuluisan tarinan vuoksi osittain. Liian monta rautaa tulessa ja yksi asia johti sitten toiseen ja muuta, niin se jäi valitettavasti kesken, mutta sen verran kuitenkin ehtii sitä käydä, että jonkunlaista oppia ehdin itse siitä saamaan, plus sitten verkostoiduin muiden eläinten kouluttajien kanssa. Jota myöten sitten kokeiltiin myös tämmöistä koirakoulupalvelutoimintaa sitten siinä meidän verkkokaupan varastomyymälä tiloissa. Siinä oli myös tämmöinen hallitila. Ei ollut ehkä ihan 100 neliötä muuten, mutta kuitenkin siis semmoinen tila, missä mahtui jotakin tekkeen. Ja sinne roudattiin, siis ihan ostettiin kumirouheet, tekonurmin matot ja ihan niin oikeita agility-esteitä ja muuta. Pystyttiin tekniikkareenejä pitämään siellä ja näin poispäin. Se oli mukavaa aikaa ja niillä sitten kursseillakin siellä kävi siis ihan, niin miettikää, kävi ihan porukkaa siis sillä kursseilla. Sitten mulla oli yksi eläinten kouluttaja kaveri siinä mulla osa-aikaisena töissä, joka oli vihkyytynyt nimenomaan kissojen kouluttamiseen, niin meillä oli myöskin agility-tunteja kissoille. Näiden lisäksi meillä oli semmoinen Touho Stop myyntipiste Haukiputaalla semmoisella agility-harrastushallilla, Activedoxilla, mitä seuraa minäkin kilpailussa edustin. Ja siitä sitten liikkui jonkun verran pienimuotoisesti kaikkia tarvikkeita ja jonkun verran jotakin ruokajuttuja ja muita, niin sitten niille agility-harrastajille. Käviköhän siinä, jos en ihan väärin muista, niin jopa 100, oliko jopa enemmänkin koirakkoa niin viikoittain reeneissä siinä hallilla. Vaikka on vuosikausia ollut ympyröistä pois, niin uskon, että yhtä suosittu koulutuspaikka ja kouluttajat, opettajat on siellä yhä edelleen voimissaan. Terveisiä vaan Marille ja Mikolle, jos katsotte tätä tai joku viestiä vie, niin niitäkin aikoja lämmöllä muistelen ja haaveilen, että olispa vielä joskus agility-tykki koira ja pääsisi takaisin sinne harrastuksen pariin, mutta meillä siis oli se pikkuinen myyntipiste myös siinä. Sen lisäksi me kierrettiin pitkin Suomea tämmöisen pop-up-myymälän kanssa. Kesällä saatettiin olla 3-4 viikkoakin asuntovaunun kanssa reissun päällä, lapset ja 4 koiraa ja minä ja ex-miehen. Ja me kierrettiin agility-kisoja, jossa minä kilpailin.
Ja Vilmakin välillä kilpaili. Ja sitten meillä oli se myyntipiste viikonloppu aina siellä kisoissa kentän reunalla. Viikot tehtiin ehkä normaali ihmisen juttuja. Vietettiin kesälomaa ne muutamat päivät siinä arkipäivinä ja sitten taas kun torstai-perjantai alkoi koittamaan, niin hurautettiin seuraaviin kisoihin ja lyötiin leiri pystyyn ja se myyntiteltta sinne pystyyn ja meillä oli alkuvaiheessa oli muistaakseni yksi semmonen 4-muotoinen 3x3 kokoinen myyntiteltta ja sitten ostettiin yksi lisää, joka oli muistaakseni 3x4, että meillä oli ihan ok kokoinen loppupeleissä sitten se meidän myyntipistekin siellä. Se oli semmoista elämää, mutta se oli aika kuluttavaa. Siinä oli pari päivää aina vapaata ja sitten hirviä rundia ralli niiden romujen kanssa viikonloppuna ja aikansa kutakin. Se oli ihan omalla tavallaan mukavaa aikaa myöskin. Mutta vaati veronsa. Kesät oli tosiaan sitä rallia osin talvellakin. Sitä rallia me pyöritettiin ja katon tästä, onko mä käynyt kaikki läpi. Ja sivussa harrastin tätä minun rakasta silloista harrastusta agilityä niin 4 koiran kanssa. Hurauttelin Muhokselta Haukiputtaalle reeneihin jonkun heitä vaan lonkalta vaikka 70 kilsaa suuntaan Sanni 1-3 kertaa viikossa. Se oli intohimo. Ja olisi yhä edelleenkin, jos olisi koira, kenen kanssa harrastaa. Se harrastus päättyi sitten tämän touhokoira, vanhemman koiran, minun agility-tykiin sairastumiseen ja sitä myöten jäi pois. Mutta siinä pähkinänkuoressa touhon valinnan historiaa ja vähän niin kuin sitä, että mistä kaikki lähti liikkeelle ja minkälaista se elämä silloin oli ja vähän kuvaa ehkä siitä, että kuin rakas se niin kuin yritys oli, kun se nivoutui vielä jotenkin näihin minun lemmikkieläinten ympärille, se liiketoiminta. Ja suuri osa mun asiakkaista tuli sieltä koiraharrastuspiireistä, eli ne oli mun niinku ystäviä ja kavereita ja muuta. Että se teki niinku omalta osaltaan entistä vaikeampaa siitä luopumisesta sitten, kun sen aika konkurssin myötä oli. Mutta kiitos. Kiitos, että kulit mukana. Toivottavasti nähdään jatkossakin. Moi moi!